on just huonossa kohtaa. Siirtyy.
omalta koiralle mukana? Joo, mä en oikein osannut oikein hirveästi odottaa mitään, miten ne menisi edes. Joo. No, ehkä jotkut meni paremmin ja jotkut meni vähän huonommin, mitä olisi ajatellut. Mutta... Okei. Aika semmoinen. Tunnistit kuitenkin. Niin. Joo. Tuosta niin toimintakyky, eli se oma rohkeus, miten se lähtee ratkomaan näitä asioita. Niin jotakin sieltä löytyy oikein kaivaa. Ei se kauhean pinnalla ole siellä, mutta ei se ihan riittämätön vaan ole. Jollakin se niin sitten lähtee menemään sieltä, että se tuolla pimeässä esimerkiksi, niin sitten tiedätkö, tarvitsee apua, että se olisi kyllä jäänyt siihen ovelle sisään, että kyllä sitä niin lähdetty kutsumaan. Sitten tuossa kelkassa esimerkiksi, kun se oli niin kuin katsottu, niin sitten se kuittaa sen kuitenkin, se ei jää sillä tavalla niin siinä kohtaa päälle, että se voittaa sen, niin kuin, että ei enää pelota niin paljon. Toimintakyky on -1 pieni. Terävyys, eli miten se reagoi tuossa seinällä. Siinä auttoi niileskely niin paljon, että ei se olisi saanut itsestään irti siinä vaiheessa enää yhtään mitään. Niin se pikkuhiljaa kuormittui aika paljon tuossa testin aikana. Että se on +1 P, koira, joka ei osoita lainkaan terävyyttä. Sitten on puolustushalu, eli miten se haluaa puolustaa teitä. Mutta hän lähtikin takavasempaa saman tien, niin se on sun hommia. Eli se on -1 haluton. Taisteluhalu, eli justiin toi leikki, miten se käyttää sitä sitten niin kuin kroppaansa ja miten se saa itsestänsä irti sitten kun tulee. Mutta se ei ole sen vahvin puoli kyllä, että sillä ei oikeasti ne lelut vähän haittaisi hänen näkökenttäänsä ja sitten niin se ei ainakaan täällä tullut minnekään. Eikä se oikein missään muuallakaan saa, että se on lähtenyt haastaa kelkkaa tai mitään, niin se on -2 riittämätön. Hermorakenne, eli miten se kuormittuu tässä testin aikana. Se kuormittuu aika paljon. Se kyllä kuitenkin sitten se niin pystyy kävelemään ja sellainen, mutta hännästä näkee sitten alussa meni niin reippaasti ja semmoisena, että pikkuhiljaa alkoi tulla ja sitten toi läähätys ja kaikki tommoset, niin että sillä on aika työ pitää itsensä kasassa, mutta pysyy nyt kuitenkin niin. Se on +1 P hermostuneen pyrkimyksin. Sitten on toi temperamentti, eli miten se reagoi näihin asioihin täällä. Siinä niin +2 kohtuullisen vilkas, se huomioi ne, mutta sitten sillä on kanssa vähän pitkällä viiveellä ja sitten silloin hiukan tulee sijaistoimintaa kanssa helposti siinä, mutta kyllä se sitten pystyy keskittymään, mutta ei ole mikään salaman nopea reaktio. Eli +2 pehmeysjuoksut taas jos aina jossain rupeaa tuo hermopainetta, mutta eli silloin sitä pehmeyttä sille jää muistiin tosi paljon noita asioita ja se niin rupeaa vaikuttamaan siihen sitten niin sitten tossakin tapahtuu jotakin ja toikin tulee tuolta vähän sen, että niin sillä muisti toimii. Toivottavasti toimii toisinkin, että kaikki hyvät asiat jää mieleen sitten. Eli se on -2 pehmeä. Luoksepäästävyydessä se on +2A. Siinä on pieni semmoinen pidättyväisyys. Sekään ei rakasta sillä tavalla ihmisiä, mutta sillä ei ole mitään, niin pääsee koskemaan eikä ole mitään semmoista, mutta on vähän semmoinen, niin voi olla ilmankin. Ja laukauksessa sillä oli jo aika paljon painetta siinä, että se niin säpsähti, mutta se oli joka kerralla samanlainen, se ei lähtenyt pahenemaan, mutta ei se kauheasti lieventynytkään, mutta hän oli aika kaikkensa antanut kyllä siinä vaiheessa, että laukauskokematon. Loppupisteitä on 44 pistettä, eli se tarkoittaa, että pääsette uudestaan sitten vähintään puoli vuotta. Niin. Ei ne varmaan tarvita uudestaan.